Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenha ja tervetuloa Farming Simulator-videon pariin. Mulla on olemassa pieni ongelma. Mulla ei ole nimittäin mitään hajua, minkä mä oon jättänyt ne siniset kärryt. Mä ajattelin, että tänään viedään viskiä pois ja tuota niin, muutetaan se rahaksi ja katsotaan paljonko sillä tienataan. Mä en osta tätä paikkaa. Mä päätin sen tossa, että mä en osta tätä, vaan mä teen itse itselleni paikan sinne taakse, koska se on paljon hauskempaa. On enemmän tekemistä. Mihinkä tämä pökkäs? Niin se on huomattavasti hauskempaa tehdä itse itsellensä mestat kuin se, että tuota niin, ruvetaan kikkailemaan. Kikkailemaan valmiilla hommilla, niin näin mä sen nyt totesin, jotta näin mä sen teen. Mun pitäis nyt tosiaan löytää ne siniset kärryt jostakin, jotta mä saisin noin viskit tosta vietyä. Mutta meenä helvetis. Mun pitäis tähänkin käydä ostamassa se etukuormaa ja jotta olisi kivempi nostella nuo tuosta kyyttihin nuo lavat, jotta ei tarvitsisi kikkailla niitä ja puljailla niitä käsin. Mutta kun siis mulla on kaikki hukassa. Mä en tiedä, olisiko ne lampolalla ne kärryt. Ai miinä ne voi olla? Mä muista enää yhtään, minkä mä oon ne laittanut. No, kaikki selviää aikana se pätkän matkaa ajellaan. Mun tässä ne olokipaalikin viedä. Tai hakia tuota pois, että olisi tilaa kylvää. Tähän mä sen ajattelin tääkäästä. Tuosta vaan mettänurin, sitten kun on rahaa ostaa se mettä. Niin ostetaan siitä mettikkö. Viskitehtaalle pitäisi vielä viedä vettä. Siis missä herran jumala? Ei kun joo, ne on muuten kaupalla ne kärryt. Niinpäs onkin, ne on kaupalla ne kärryt. Mä jo ajattelin, että mihinkä herran jumala ne kärryt on voinut kadota. Saisiko ne sieltä chatroäänellä nopeampaa? Nopeampaa kuin tällä raktorilla. En tii. Täytetään sitä vesisäiliö valmiiksi, koska se pitää joka tapauksessa käydä viskitehtaalle viemässä tuo vesi niin sen. Mutta on aivan sama, vaikka mä sen täytän nyt saman tien tässä kohtaa, vai täytänkö mä sen sitten siellä viskitehtaan pihassa. Noin. Niin käydähän tosiaan tämän ykäisemässä sinne, haetahan ne kärryt. Katsotaan samalla, jos saataisiin ostettua ne se etukauhaaja, etukuormaaja, kauhaaja, kuormaaja ja mitä muuta. Muuta sitten keksi tähänkään vielä pikku ostoksille ja sitten ruvetaan tosiaan lyömään viskiä lavalle. Ja käydään viskit myymässä pois ja katsotaan riittääkö meillä rahaa sen mettäpusikon ostoon. Kun sehän olisi nyt se juttu. Mutta ennen kuin sitä mettäpusikkoa, niin no katsotaan nyt. Mä en nyt vielä kerro näistä suunnitelmista yhtään mitään, ennen kuin mä tiedän itsekään yhtään sen paremmin. Elikkä voidaan sinne. Paljonko täällä on? Täällä on 5 tonnia enää parleita, 5,5 tonnia parleita, elikkä täältä ei nyt aivan kauheasti enää tuu. Saattaa tulla niin kuin yksi lava. Ehkä hyvällä tuurilla 2 lavaa. Niin siinä nyt ei ihan mielettömistä määristä enää puhuta. Nyt käydään hakemaan seuraavaksi ne kärryt. Ja ostetaan tosiaan tähän vähän lisälaitteita. Tää kattoo, oliko mulla se modipaketti käytössä, mihin oli se, jota sai liinoilla ne lavat kiinni. Nimittäin se on huomattavasti parempi kuin yrittää jollakin reaktorin piikillä tosiaan nostella kärrylle lavoja, kun ne on ne piikkitouhut tässä pelissä vähän, kun ne ei ole oikein sinne päinkään. Sen verran paljon mäkin olen rukilla elämäni aikana ajanut, jotta ei todellakaan se lava ei irtua siitä rukin piikistä niin, että se lähtee itseksensä siitä johonkin vetelemään. Mutta tässä se on mahdollista. Tässä tulee joku outer space fysiikat yhtäkkiä, jotka vie lavat piikiltä.
vai onkohan se täälläkään? Yhtäkkiä tulee semmonen, että on, se tuolla näkyy jo. No niin, hyvä, hyvä, hyvä. Tallella on. Mahtava. Mikäs sen upeampaa muuta kuin se, että kärryt on tallella. No niin, käydäänpäs ostoksilla. Vihko auki, munapää. Elikkäs, me tarvitaan siihen ensimmäisenä nyt front loaders. Tuosta John Deere 5400, se oli mun mielestä se, mikä tuossa tuli, vai oliko se tuo... Ei, onko tämä on niinku tämän pelin oma, joo. Ja nämä on nyt sitten... Mitä eroa näissä on? Ei, no toi on vissiin toi, kun se on tuo AKDM 3.5. Niin se on sen. Main color ja metallivihirjänä. Mä eikä pysty uutena osteta. Ja toi on hyvä. Yes. Sitten seuraavaksi meidän pitikäs siihen ostaa sitten joku... Tarttiko siihen ostaa joku välikappale? Pitikö siihen ostaa tämän adaptori? Mikäs se olikaan nyt sitten täältä, kun en mä muista. Big Back Handler, eli toi. Niin menikö se suoraan vai pitikö siihen ostaa? Pitikö tuohon ostaa joku tuota niin? Niin. Lisälaite, kun täällä on niin pirusti näitä. No, se nähdään pian. Mitä se meinaa? Kun voi olla, että tuon sai niinku suoraakin tuohon frontloaderihin kiinni, mutta voi olla, että sitä ei saanutkaan. Katotaan. Ei tarvinnut. Yes, mahtavaa. Nyt päästään kuulkaa vähän töihin. Otetaan tuosta kärry perähän ja lähdetään hakemaan Viskendalenia. Sitä on paljon. Mutta ei mä tiedä, onko sitä loppujen lopuksi niin paljon. Ei sitä ole kuin muutama lava, mutta siinä on aika iso tukku rahaa kuitenkin kiinni. Toivottavasti. Toivottavasti iso tukku rahaa. Tosta tonne. Joo, kyllä mä oon nyt tehnyt lopullisen päätökseni. Mä ite mieluummin sen teen sen oman markkini kuin se, että osta jotain valmiita jonne joutavia navetoita, vaikka se niinku hyvällä paikalla onkin ja sillä on ihan siisti markkia näin, mutta kyllä se on kuitenkin itse tehty ja siitä ei voi sitten valittaa muuta kuin itsellensä, jotta tämäkin on tehty taas tällä lailla. Mutta yleensä siinä kohtaa ei tuu mitään valitusta, kun tuota niin on itse tehnyt. Niin se vaan menee. Onkohan täällä nyt tilanne se, että se on tehnyt nyt sitten kaiken, mitä on mahdollinen tehdä. Elikkä tosta noin. Ja sitten ruvetaan lätkimähän. Kuulkaa kyytihin. Kuinkas tämä toimiikaan? Tähän sai tämän siistin systeemi, että sai tämän... Muista yhtä, kuinka tämä toimii. Stop. Oho. Jotenkin näyttää niin kamalan pieneltä systeemiltä. Joo, mutta ei ole jontikalla paljon. Vähän meinaa kyllä olla niin, että takapaino ei olisi yhtäkään pahitteeksi.
Mä käytän, että mun nyt jo sen kokoinen Baxteri, jotta tuota niin. Saapa nähdä vai, että jaksaa, saako Jontikala nostettua, kuulkaa lavalle. Vähän meinaa nyt olla kuulkaa mun mielestä jopa sellainen tilanne, että enpä tiedä sanoa. Kyllä sillä sai. Helposti. Tuntunut missä? Näitä kun olisi tässä kaksi rivissä, niin olisi kyllä tosi kätevä. Ei ole pitkähän aikahan näitä ajanut, niin ei yhtään muista enää, mikä se oli se hyvä taktiikka. Mutta mä muistaisin, että No Man's Landilla mä sain ihan pirun nopeasti ne kaljalavat ainakin kyytiin. Aikoinansa. Mutta se oli aikoinansa se. Nyt on eri meininki. Oli silloin vielä, kun oli nuori. Oi jo, älä tee nuo. Älä tee nuo. No niin, siinä olisi sellaiset lavat siitä. Ja mä veikkaan, että tuohon se niinku, vai tekeekö se vielä tuota lavaa tossa, mikä tossa on kesken? Kyllä se sitä vissiin tekee. No niin, jos mä nyt saisin tältä puolelta nostettua tuonne toisellekin puolelle kärryä, ettei mun tarvitsisi ajella tuonne, kiertää tuonne kärryn toiselle puolelle enää. Ei tää nyt mitenkään hienosti ole tehty, mutta tehty. Itse tehty on itse tehty ja sillä siisti. En nyt todellakaan tätä tähän laita sen takia, että se näyttää nätiltä, vaan laitan sen takia, että saa vietyä vain sen. Niin joo, perkeles. Tässä olikin muuten tämä ongelma tässä. Tää oli muuten tympeä tässä viskitehtaassa tämä. Tämä, jotta tässä on toi saatanan lamppu. Niin ei saa nostettua tuohon kohtahan päällekkäin. Niin kuin sillai, että tuohon, se ottaa tuohon lamppuhun se, jos meinaa päällekkäin nostaa. On toi lamppu tossa just tossa lavan tiellä sillai ankeesti. Mutta otetaan sitten toisella tavalla. Eihän se nyt siinä, tuosta kohtaa sinne pitää ottaa sitten tällä tavalla. Näin. Oho! Väärähän suuntahan lähti pakki päällä. Näin. Hetkinen, nyt on niin erikoinen yhdistelmä, jotta mitenkä kuulkaa tämä näin otti tähän kiinni. Kun ei todellakaan pitänyt nuo mennä, mutta niin se nyt halusi sen ottaa. Eihän siinä silloin ole mikään auta. Vähän on taas oikeasti totuttelemista tähän, jotta taas oppii tällä. Ja jotenkin tuntuu, että tämä jontikka on vähän niinku, en mä tiedä, onks tää vähän liian iso tähän hommaan. Vaikka perä meinaakin nousta pystyyn, mutta siltikin vähän tuntuu, että tää on vähän niinku pikkuisen liika iso tää homma. Täällä on niinku aika vaikee yrittää saada sillain niinku, kyllä täällä nyt saa, mutta tää on vähän semmonen niinku, melkein sanottu valametti oli kyllä tähän hommahan paljon parempi. Tää ei oo kauhean hyvä nyt. Joo, mutta olihan nyt päivänselväisiä, se valametti oli joka asiaa vähän parempi. 905, ai, se oli joka asiaan niinku paras.
Paljon parempaa löydykkää. Pikku ruuvauksella, että kulkoo 50, niin pelin kovin reaktori. Jota kiitokset vain sen modin tekijöille. Antanut meikäläiselle hyvin paljon. Oho, meinasko se mennä maan sisälle se? Jes, siitä. Lasket itse sinne, otat noin. Jaha, parleut on loppu, eli toi on toi. Wow! Wow, wow, wow! Vatkuli, vatkuli! Ja kun mä vielä sanoinkin sitä, että nämä on muuten ainoat lavat, jotka tässä pelissä toimii, niin onko se nyt sitten, että se on nämä... Tämä... Jotta ei se olekaan nämä lavat, vaan se on toi... Se on tuo saatanan Big Back Handleri, mikä tässä on oikein niinku kikkaalo. On kyllä niin ruokaton kuorma, jotta mä en oo tätä sitten muuten tehnyt. Tän on tehnyt kesätyöntekijä. On kyllä kamala kuorma. Viedään nyt tuo yks vajaakin lava tuosta pois, vaikka tää olisi voinut olla semmonen hyvä hätävara. Raha, jotta kun raha joskus loppuu johonkin kohtaan, niin olisi sillä niin kuin, että perkule muuten. Niin. Siellähän meillä on sellainen vajaalava viskiä, niin saa sitten sen myydä, niin saa pääsyä siitä rahoihin taas, mutta nyt on vaan parempi, että myydä. Kukas viskistä maksaa tänä päivänä parahiten? Digi. Barnstore. Sinne ei ole pitkä matka, se on tossa toisella puolella. Niin, kuinkas monta miljoonaa meillä on rahaa? Ei tästä läjästä nyt aivan loputtomasti tule. Kauhea työmäärä tällaisen läjän takia viskiä. Oikeasti kahdet kylvöt, kynnöt, limet, kylvöt ja tuota niin, puittenkaarot ja fertit ja puimiset ja vetenkuskaukset, ja sitten saa tällaisella ajan tavaraa. Katsotaan nyt, mitä tämä sitten sanoo. Minkämoisiin rahoihin tällä päästään. Kyllä tästä niinku rahaa tulee, sen mä tiedän, että tästä tulee rahaa. Mutta paljonko tästä tulee rahaa, niin sitä mä en osaa kyllä vielä sanoa. Hyvin vittu, saakahan tällä kärryllä käännyttyä ollenkaan tässä pihassa. No, voi saada, mutta kyllä se vähän sellaistakin on. Oho! Se on kyllä parasta, kun tää peli pätkää se, että tuollaisessa kohdassa pitäisi kääntää tai jotakin muuta vastaavaa. Niin se jää tosi mahtavasti silloin aina niin kuin sillai... Kaikki varmaan tietää se, että se jää sillai niin kuin... Sitten jää niin kuin sarvet linkkuhun. Että jos oot justiin kääntämässä, niin sitten se menee ihan mikä sattuu. Vittu, kun ei tää kärry käänny. Terve, mä oon maailman kömpelöön kärry koskaan. Okei, 40 tonnia tuli siitä. Sataviisikymmentäkuusi tonnia tuli niinku rahaa. Suurin piirtein 200 tonnia tuli rahaa tuosta läjästä. Tässä on nyt sellainen ongelma, että joo, mä saan ostettua sen mettän sitä kyllä. Ja mulla jää vielä rahaakin. Mutta kun mun oli hei, katsotaan nyt. Mennään nyt sinne. Mä näytän mun planin. Kun mä meinasin, mun muistaakseni se helvetin sun avetta maksaa 250 tonnia. Niin mä meinasin, että mä ensiksi vähän plänttään sitä ja katon, että paljonko se vie suurin piirtein tilaa, ennen kuin mä rupean kaatamahan mettää, koska mä haluan kaataa ylimääräistä mettää. Se ei ole tuota niin kiva kaataa ylimääräistä mettää. Vaan pitäisi saada niinku kaadettua sitä mettää sillä tavalla, jotta
jotta se navetta vähän niin kuin jäisi sinne mettikköön. Koska silloin se on paljon kivemman näköinen. Että ei se ole siinä niin kuin vaan, voisihan mennä se laittaa vaikka vittu tähän pellolle, niin onpa hauska näköinen, hahaa. Itse asiassa kun tässä niin kuin järkevästi miettii, niin mähän voisin myydäkin niin kuin sen kutospellon siitä, sen ison pellon. Mut sitten taas toisaalta, kun mä eläimiä otan, niin mähän voi siihen tehdä niinku rehupellon. Siitä tulis paljon rehua. Mut katsotaan nyt, mihinkä tämä elämä meitä vie. Mikä elämä meitä vie. Näin. Sitten otetaan täältä. Se on, mä en muista, onko se täällä Animal Pens-osastolla? 220 000, okei, mä pystyn sen katsomaan, että ui jumala, katokaa, siis tämä on näin iso, niin sen takia pitää vähän tietää, vitsi, saisiko tämän muuten menemään tähän näin, katokaapa, jotta toi, no olisiko se nyt kivan näköistä, että toi paskasiilo olisi tuon autotallin takana, mutta toisaalta hei, tämä toimis, tämä oikeastikin toimis. Niin jos miettii sillä tavalla, jotta tuosta saisi kyllä läpimenotien, niin kuin sillä lailla, jumalauta, miksi sä vatkaat näin lujaa. Tää on niin iso, kuulkaa, että tää on ihan vaikea saada tähän. Mutta kun mä en ole varma, että tuliko siihen jotain tuohon. Voi hyvä jumala. Toi paskasiilo on nyt kyllä perseestä, kun se on nimittäin niin iso. Mutta minkä takia mä saisin sen ilmeisesti laitettua tähän? Onko täällä MAPIS nyt tehty sellainen juttu? Ja täällä on niin kuin osto-oikeudet näille kamoille, mutta tuota niin... Miten mä sanon, että käännettyä, kun... Onko mulla joku... Siis mitä? Move, jo, rotate. Miksi se roteittaa sen vaan niin kuin noin? Häh? Mä en pysty roteittaamaan tätä sillain niin kuin... Kuinka mä haluan? Vaan mun pitäisi tehdä se tähän tällain vittu vinohon. En mä halua sitä näin tehdä. En mä tätä näin tähän oo halunnut. Mä haluaisin niinku... 279 tonnia. Mut tähän se nyt onnistuisi joka tapauksessa. Mutta tässä on nyt se ongelma, että mä en näe vieläkään, kuinka pitkälle se tulee tonne. Jumalauta. Jos ajattelee, jotta tuo puu tuolla. Käydäs kattoos. Mikä puu? Siellä on se yksi, jos lähdetään tuosta menemähän. Varmaan suurin piirtein tätä linjaa. Niin se on tuo puu tuolla. Joo. Niin tähän asti ainakin tästä kulmasta kaikki pois. Varmaan niinku, mä epäilen, että saa varmaan vetää niinku tästä. Tästä puusta. Mä jo ajattelin, että saanko mä katkaistakin täältä puut. Niinku, laitetaan sit täältä tuolta niin tämä päälle. Tämä landscaping. Oh, tätä mä pystyn kääntämään niinku mä haluan. Olipa jännä tosiaan, hienosti tehty tuohon navettaan, että mä en pysty sitä kääntämään ollenkaan. Se on niin helekkarin iso, niin kun miettii, että tuo on nyt se puu, mikä tossa on, niin mä joudun sen varmaan niin kun tekemään tyyliin niin kun johonkin tuohon. Tuohon. Ja koko tämä, loppuuko polttoaine? Taisi loppua, voi vittu. Miinä se nyt on se mun merkki? Mikä mä sen laitoin? Elikkä tuossa on toi. Joo, noin.
Sitten siitä kun mennään näin. Niin tommosen mettätyön joutuisin tekemään. Toisaalta ei se haittaa mitään. Se tehdään, jos on pakko. Se on vaan niin. Elikkä tämä on joku merkki. Niin tämä on joo. Ei, kun niissä on tuo merkki. Tuolta. Ja mä oon ihan hukas, minne se tie on? Tie on täällä päin. Elikkä tässä on törkysen kova homma. Niin kuin oikein oikeasti, kun katsotte, niin tässä on oikeasti aika paljon puita. Mutta mä meinaan sen tehdä siltikin, anyway. Pannahan se paskaränni tähän näin sitten kun tuota niin. Niin, se ei halua tuonne mennä. Mutta nyt on sitten se ensimmäinen first class problem on se, että mun pitää ostaa toi mettä. Ja se ei mun muistaakseni ollut mikään halapa. 153 tonnia. Mä ostan sen. Skadam! Jos mä myisin tuo. En mä myi tuota. Toi ysipelto mä houkuttelis kans. Elikkä nyt meillä on ostettuna toi tuosta. Ja mihinkä asti se, mihinkä se merkki tuli niinku täällä? Niinku näin, kun ollaan, elikkä tuohon. Elikkä tästä niinku koko kulmako nurin. Onko se niinku täällä suorassa linjassa johonkin se merkki sitten vai? Ei se toi merkki oo. Eikä tuossa oo mitään merkkiä. Se on täällä. Elikkä ihan järkyttävä työmaa. Pelaan nyt tästä kaataa sillä lailla vähän niinku, tiettäkö niinku rajamerkiksi sellaiset puut. Ja tietää yhtään mihin ollaan menossa kun. Sama se nyt on, vaikka kaataas kaikki puut ja karsii sinne sitten. Sitten myöhemmin. Nyt jää aika korkeita oksia. Tai kantoja. Mutta mieluummin jättää korkeammat kannot, koska sitten näkee, mistä pitää jyrsiä. Sekin on niin tuhottoman ärsyttävää yrittää etsiä niitä. Mihin se linja menee nyt? Jumalauta. En tiiä. Ei se ainakaan täällä päin mene. Mä oon aivan väärässä suunnassa. Osta noin puuta poikki. Näistäkin tulee jotain rahoja, mutta ei näistä tule kauheasti rahoja näistä puista. Ei näitä niin paljon tässä on. No kuitenkin täytyy sanoa, että vaikka on tämmönen metikkö, niin tää on erittäin harvahan istutettu metikkö loppujen lopuksi. Tässä ei kauhean montaa puuta oo. Niin kun miettii, että tuosta lampolastakin varmaan tuli loppujen lopuksi enemmän puuta kuin mitä tästä. Mutta onhan tässä nyt enemmän tekemisen meininkiä saatana, kun tekö itse eikä osta mitään valmiita. Tietysti vaan rahaahan tähän palaa siis. Niin kun, jos miettii sitä, kuinka halvalla tuosta olisi saanut tuosta toisesta. Olisit ostanut sen tontin 90 tonnia ja sulla olisi ollut kaikki siinä. Vaikkakin ne on niinku vieläkin siellä on aina vaan olemassa navetat ja kanalat ja kaikki mitä mä pystyn käyttämään, vaikka mulla ei ole periaatteessa siinä oikeuksia, niin mä pystyn niitä siltikin käyttämään. Mutta mieluummin teköitä. On se kuitenkin niinku, on se. On se ihan eri juttu. Saa sitten itekseen kirota tämän kanssa, minkä vaan kauhia tästä tuli. Mutta se on tosiaan, täytyy sanoa, että se on nyt vähän tässä sellainen pienimuotoinen ongelma, että kun se on niin perkuleen iso se. Se navetaano.
niin se on erittäin hankala saada sijoitettua tähän kentällä. Ai ai ai, puu kaatuu päälle, pahus soikoo. Kun ei yhtään tiedä, saako tämän laittaa tästä nurin? Kai tämänkin saa laittaa. Olisi voinut tietysti maalatakin sellaiset viivat tänne metikköhön, mutta ei mitään, kun vedetään vain tästä kuiviltansa. Tuossa ainakin joku on kaatanut jonkun puun. Ei tää tietoa, miten rajat menee. Mutta katokaapa vain, niin ei tästä montaa puuta tuu. No se oli ihmeellinen. Ei tässä kuulkaa vain kauhean montaa puuta loppujen lopuksi ole. Jos niin kuin miettii, että se on nyt... Mihin se on se kohta? Se on tuolla. Kyllä mä nyt otan täältä tämän landscapingin vielä. Ja mä joudun nyt ihan oikeasti pikkusen kattoon, kuinka mä olen näitä kaatanut täällä. Mihin se on se? Se on tuolla. Joo. Ja mihin se on se, mihinkä se pitäisi tulla? Häh? Tuolla? Kyllä mä olin niinku ihan oikeaan suuntahan tästä niinku menny. Mutta en siltikään. Okei, ehkä näin. Mutta ei tässä siis oikeasti. Ei tässä näitä puita nyt niin vain oo. Ei näitä oo edes. Jumalauta! Ei näitä edes oo näitä puita. Jotta aika vähän. Ei tulla ikinä saamaan tämän mettän arvoa näistä puista, mitä täällä on, niin takaisin. Ei mitään toivoakaan. Ei mitään toivoakaan tosiaan. Ei tarvitse edes yrittää saada. Mutta mun muistaakseni se on hyvä navetta. Siihen mahtuu mun muistaakseni 500 lehmää. Niin katsokaa, tällä tavalla tehtiin taas yksi semmoinen NS-goali, mitä meidän pitää saada saavutettua. Saavutettua tuolta niin tässä pelissä. Ja meidän pitää saada tää navetta tehtyä makso mitä makso. Ja sitten tuota niin. Se pitää saada vielä täyteen lehmiäkin. Makso mitä makso. Sitten pitää saada maksimaalinen tuotto, makso mitä makso. Niin se taas aiheuttaa se, että taas on hetkeksi aikaa grindattavaa. Tai aika pitkäksikin aikaa. Taas saa pistää, kuulkaa, vähän viskiä tulille ja... Kyllä tuntee mies itsensä niin pieneksi tämän moottorisahan kanssa ja tämän mettän kanssa. Tässä voisi käydä itse asiassa nukkumaskin. Mutta mä nyt en käy sen takia, mä pistän tästä nyt nauhoituksen pois ja kiitän teitä jälleen kerran läsnäolosta. Läsnäolosta ja kaaretahan tätä ja siistitähän tätä sitten seuraavassa jaksossa. Katsotaan mihinkä päädytään. Mutta oikein hyvä päivä kaikille ja moi moi!